No niin, katsotaan läpi vähän videomateriaalia, mitä viime pintapyyntireissulla tuli kuvan. Ylivoimaisesti yleisin eläin, mitä pellolla nähdään, niin on varmasti rusakko. Tämä pupujussi oli niin lähellä, että se ei meitä kauaa viitsinyt katsella, vaan lähti viisaasti menemään. Seuraavaksi pulsarin etsimään löytyy yksinäinen valkohäntäpeura. Mutta mikäs tuolta näkyy? Ja kyseessä taitaakin olla vain yksittäinen kivi, joka on kerännyt lämpöä itseensä. Kyllä se kivi näyttää niin kovasti supikoiralta, että on varmaan parasta laittaa koira perään. Lisää valkohäntäpeuroja, tällä kertaa hakkuu auki. Tässä vielä samat eläimet kuvattuna liikkuvasta autosta. Jes, nyt on kohde-eläimiä. Supikoirapariskunta liikkuu pellon rannassa. Ei muuta kuin koira ja koiran ohjaaja ulos autosta. Me ollaan tehty tässä silleen, että pidetään puhelinyhteys auki, lämpäri käyttäen ja koiranohjaajan välillä. Tämä mahdollistaa sen, että koiranohjaajan ei tarvitse tässä vaiheessa vielä laittaa otsavaloa päälle ja paljastaa itseään supikoirille. Koira pidetään hihnassa niin kauan, kunnes saadaan sille varma vaino. Tällä kertaa päästiin jäljille niin nopeasti, että jäljestys on vain 10 metriä. Tällä kertaa homma meni niin kuin elokuvissa. Aina näin ei todellakaan ole. Jatketaan matkaa. Tässä pari kaurista asutuksen lähellä. No mikähän tämä nyt sitten on? Minä epäilen, että lehtokurppa. Jälleen kohde-eläin havainto. Ei muuta kuin mies ja koira perään. Tällä kertaa supikoira osoittautuikin rusakoksi. Käy katsomassa pidempi video aiheesta linkin takaa.